ensimmäinen YouTube-video ja mä teen tän Opit tuntemaan mut -haasteen. Ja älkää ihmetelkö, jos mä katson tälleen vähän alaspäin, koska mulla lukee nämä kysymykset paperilla. Koska mä kuvaan tätä mun puhelimella, niin sit mä voin mun puhelimelta katsoa niitä kysymyksiä. Ja niin. Ensimmäinen kysymys. Minkä väriset sukat sulla on jalassa? Mulla on tämmöset musta-harmaa raidalliset sukat jalassa. 2. Missä asennossa nukahdat helpoiten? Mä nukahdan helpoiten silleen, että mä oon kyljelleen silleen. Tai sit silleen, että mulla on molemmat polvet pystyssä tai toinen polvi pystyssä. Älkää kysykö. 3. Oletko siisti vai sotkuinen ihminen? No, mä oon niinku siltä väliltä, koska mä olen välillä siisti. Nyt mä oon siisti, mun huone on aivan siisti. Lukuun ottamatta mun kuulokkeita ja laturia lattialla. Mutta se päässä onkin todella paljon sotkuista. Kyllä. Mut sit välillä tää mun huone on ihan sairaan sotkunen. Että joo. Sitten 4. Uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? En. 5. Mitä syöt yleensä aamupalaksi? Mä syön yleensä aamupalaksi niinku leipää maidon kanssa, tai leipää veden kanssa, tai sitten leipää kaakaon kanssa. Eli leipää. 6. Pisin aika, jonka olet ollut valvomatta. Se oli semmoinen niinku 38 tuntia, terveisiä jopa Jonnalle. Niin kun me valvottiin koko yö sen kanssa, niin silleen 38 tuntia. Paitsi päivässä on niinku 24 tuntia, mutta kun niinku sitä edellisenä aamuna, jos mä herään joskus 8-9 aikaa, sitten ne tulee silloin vaikka joskus 6 aikaa illalla, sitten me valvotaan koko yö. Sitten mä menen sitten seuraavana iltana niin nukkuu joskus 10 aikaa. Niin siinä on semmoinen suunnilleen 38 tuntia. En tiedä. Kuitenkin. 7. Oletko hyvä valehtelija? No mä oon niinku silleen tietyissä tilanteissa, mutta sitten välillä, jos mua naurattaa ihan sairaasti, sitten kaikki että nyt toi valehtelee. Vaikka mä en valehtelisi silloin. Sitten kaikki että nyt joo, hyvin menee. 8. Vasen vai oikeakätinen? Mä oon oikeakätinen. 9. Tykkäätkö omasta nimestäsi? Joo, tykkään siitä. Se on kansainvälinen. Ihanaa. 10. Viimeisin kuva, jonka otit. Mä mun puhelin poisti mun kaikki kuvat. Tosi kiva. Sitten me tänään iskän kanssa yritettiin laittaa niitä takas, mutta sitten jos me ihan sairaan kauan, sitten me saatiin silleen semmonen, me saatiin se melkein lataamaan, mutta sitten tuli semmonen juttu, että pitää maksaa 56 € jostain sovelluksesta, joka palauttaa ne kuvat. Kiva. Niin en mä sitä ottanut, en mä halunnut. Niin mulla ei ole tällä hetkellä sitten kuvia. Hienosti menee. Mutta kuitenkin, kertokaa kommenteissa mitä tykkäsitte. Peuuttakaa ylöspäin tai alaspäin. Mieluiten ylöspäin. Ja niin. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!